Menossa autotallin pohjan räjäytystyö. Ylistarossa parhaana räjäyttäjänä tunnetun Arno Varesvuon poika jatkaa isänsä töitä. Kari Varesvuo latasi juuri kentän, jonka oli hänen ohjeetteensa mukaan porannut. Nyt tässä viritetään laukaisin. Kenttä on tarkastettu ja mitattu. Ja nyt katsotaan tuonne kentän suuntaan. Siellä on 30 pari metriä syvää reikää. Ja kaikki oli täynnä dynamiitia, mutta kun tilanne on hallinnassa, niin siinä käy näin kätevästi. Eli mursketta tuli. Ei ollut tarkoitus tehdä mitään isoja lohkareita. Lopetan raporttini tähän.